Moi, moikka moi kaikki taas kerran. Ja mä oon se Valtteri edelleenkin, että en oo miksikään muuttunut. Mut tänään ois se duunissa, että mä teen sellaisen maiden videon niin tähän alkuun, että kerron vähän mun päivästä, mitä mä teen tänään tässä alkuun ja näin. Eikö se tästä? Elikkä tänään kello on nyt 5:10. Mä menen tästä syömään aamupalaa. Sitten mä ajattelin mun kaveri tulee varmaan jossakin vaiheessa tänne. Sitten me ollaan muutama tunti täällä ja sitten lähdetään varmaan Raison keskustaan. Ja sitten sieltä me lähdetään parin kaverin kanssa Turkuun. Mä käyn ostaa ainakin ja nostaa itse uusia vaatteita. Ja tällaista. Katsotaan mitä tapahtuu tullessa. No niin, nyt mä oon täällä ulkona. Mä lähes tonne Raison keskustaan yhden kaverin kanssa ja Venä lentäs bussiin. Ja Semi lämmisää. Juu, eli nyt mä oon täällä bussissa matkalla kaverille ja tuossa on Hegga. Hegge. Päivä. Hegge pikkupoika. Vieressä. Me ollaan kävelemässä mun kaverilla täällä jossain. Missä vittus me ollaan? Pappa. Missä? Tuolla ei pappa. Siinä on Henri! Ja tuolla on... Missä vittus? Tossa on Alex. Alex. Mun... real nigga. Ja sit tossa on Henri Unreal nigga. Se on niinku melkein nigga, mut ei ihan nigga. Vittu tää kävely on raskasti ja siis. Kyllä kai. En viittii sanoa mitä oot tehnyt. En mäkään viitti sanoa. Mä oon ihan samaa mieltä. Joo mut mä menen tästä mun kaverilla Henril. Sitten me lähdetään sieltä Raison keskustaan. Sitten me mennään Raision keskustaan ja Turun keskustaan. En tiedä mitä hemmettiä me tehdään siellä, mut lähdään. Niin, morjes taas. Nyt on sit oltu toi päivä tuolla ulkosalla. Melkein tässä on 12 tuntia ollut liikenteessä ja tällaista. Tää oli mun ensimmäinen kunnon blogivideoita. Ainakin lisää on tulos. Et ei sit tarvi sit niinku huolestua, ettei näin tähän. Ettekä semmoista eroa enää. Vielä. Kai. En niin. Joo, mut oli ihan hauska päivä ja tuli tehty kaikkea. Nähdään seuraavassa videossa. Morjes!